I can't wait till I get you on the floor good looking. Hey, go and moikka moi kaikki! Tervetuloa taas takas mun YouTube-kanavalle. Tänään mä esittelen teille mun lempparilaukut. Mulla ei ihan hirveen montaa laukkuu oo, mutta sitäkin kivempiä. Mä tykkään niistä ihan hirveesti. Ja mä esittelen mun top 5 tänään. Elikkä laukut, joista mä tykkään eniten ja sitten joita mä käytän eniten. Elikkä aloitetaan kaikkein käytetyimmästä laukusta. Ja se on LVN. Tää posetta pieni, ihan tuolla perus monogram kuosilla. Ja tähän mä oon laittanut pitkän hihnan. Tää kun tän ostaa, niin tässä tulee sinne pieni rannehihna. Mutta mä oon laittanut tähän sitten tällaisen pitkän nahkahihnan. Ja tää pitkä hihna on tullut mulla sitten LVN Eva-laukun mukana. Mut näitä saa ostettua kyllä erikseenkin, mut muistelisin, että on aika kallis. Aika kallis yksittäin ostettuna. Mites tää laukku on ihan super kestävä. Tää on mulla semmonen joka päivän arkilaukku. Tää on helppo saada olalle. Tänne mahtuu mulla just hyvin kännykkä, lompakko, avaimet. Niin, ne tärkeimmät onkin. Ja siis tosiaan mulla on tullut tää useamman vuoden käytössä. Musta tuntuu, että ei ole mennyt miksikään. Päinvastoin paranee vaan. Tulee vaan nätimmäksi patinoituu toi nahka, ei kangas tosta päällä. Eli tää on mun ykkössuosikki. Ja sitten mennään vähän isompaan laukkuun. Mulberryn Alexa. Mulberryn Alexa. Ja tää, olisikohan tää ollut se medium? Mä onks niitä jotain koko ajan? Mä oon vähän huono näissä kaikissa termeissä nimityksissä. Mutta tää on siis, tää on saanut osumaan aika paljon. Tässä on niinku toi, tohon on tullut vähän kolhuja ja nahkakin rupeaa olemaan aika monesta kohtaa jo aika tuommoinen. Esimerkiksi tossakin on nää vähän niinku kuluu. Ja mut siis tää vaan on niin, mä tykkään tästä ihan hirveästi, tää on niin ihan rento. Tää on helppo käytäntö, ne mahtuu paljon, kamerat menee hienosti sinne. Sitä voi kantaa niin kuin näin. Tai sitten, nyt siis alkuun mä käytin vallan sitä niin, että se oli pitkä hihnalla ja sit niinku cross, tälleen näin crossbody. Over. Ja nyt mä oon laittanut, musta tuli mukavuuden halu, niin mä laitoin sen niinku, että mä jaan sen kahteen osaan ton hihnan. Ja se on lyhyempi. Nyt mä pidän sitä ihan näin. Se ei mun mielestä näytä ehkä ihan niin kivalta asus, mut what can I do, kun se on kätevämpi. Joten joo, niin. Tää on siis vaan ihan huikee. Ainoa mikä tässä on vähän hankalaa, niin on, että avausmekanismi on vähän tämmönen könkkö, mut se on ihan hyvä. Ja tää on sivutaskua, mä oon tuonne pussi pitämästä koossa. Sivutasku, kännykkätasku ja sisäosa on pysynyt tosi hyvänä, vaikka se on ihan tämmöset niinku aika valeruskeet kangasta. Nyt toki jotain pieniä käytön merkkejä, mut se ei haittaa. Sitten se oli nyt mun toka lemppari. Siinä mulla on muuten vielä tänne dustbagi. Mä tykkään pitää mahdollisuuksien mukaan aina laukkoja dustbageissa, niin ne pysyy parempina. Noin. Kolmas. Mennään pienempään. Ja se on Saint Laurentin klutsi. Ah, tää on ihan. Tosin tää on ihan mega epäkäytännöllinen. Tänne ei ihan kauheasti mahdu mitään ja tää rupeaa aika helposti pullottaa. Eli jotain kevyt puhelin, pieni lompakko, that's it. Ja sit se täytyy kantaa näin. Elikkä täytyy sanoa, että mulla on tosi harvoin tilaisuuksia, missä mä tätä voisin käyttää. Eli Julia toisin sanoen, tädin, mä voisin nyt jokin dinnerillekin laittaa. Musta tuli niin mega mukavuuden haluinen, että sit mä jaksan kantaa sitä kädessä. Sit mulla on kamera yleensä toisessa kädessä tai olla, ja sit se on jotenkin hankalaa, kun tässä kuvata. You know. Niin. Tästä mä tykkään sen ihan hirveesti. Eli kyllä tää pysyy mun laukku, eli kyllä se on suosikkien joukossa, koska tää on niin klassinen. Ja mä tiedän, että mulla on yksi juhlalaukku, mihin mä voin aina luottaa. Ja oikeastaan en mä tällä hetkellä edes kaipaa mitään muita juhlalaukkuja. Tämmönen aina juhlalaukkuna. Joten se tila on kaapissa täytetty tällä. Et ehkä sit jos mä uuden joskus juhlalaukun hankin, niin sitten pitäisikö sit luopua tästä. Ei siis, tää on ihana, pysyn aika hyvänä, tosin aika vähän ollut käyttöäkin. Jes, I love it.
kaksi jäljellä. Ja neljäs on tällainen keskikokoinen medium mulberryn lili medium koossa. Ja siis tätä mä oon käyttänyt tosi paljon. Musta tuntuu, että tässä ei niinku mitään. Ainoa, että nää hihnojen jutut on niinku vähän silleen, miksi tää nyt vois sanoa, niinku kellastunut tai... Näkeekö sen tossa? Ei oikein. Mutta on vähän silleen niinku... Se väri on lähtenyt siitä niinku rispaantua. Mut muuten ei mitään, tää on siis niinku ihan vallan mainios kunnossa. Toi etuläppäkin on pysynyt tosi hyvänä. Ja tosiaan tänne mahtuu sit jo pikkukamera, lompakko, avaimet. Kaikki tarvittava on sivuläpyskä ja tällainen mukkanen tää sisään. Mulla on täällä taas paperia täytteenä. Mielestäni kiva pitää paperi joka täytteenä, niin ne suojaa ja pitää ryhdissä sen laukun. Ja tosiaan tätä voi sitten pitää näin. Olalla ihan näin. Tai sitten mä tykkään myös laittaa pitkäksi ja pitää siinä olla. Jompikumpi. Tässä oikeastaan tämän ainut huono puoli on se, että kun nämä ohkaset nämä hihnat, niin ne rupeaa äkkiä painaa tuohon aika paljon, varsinkin jos täällä on kamera. Mutta jos tää on ihan kevyt, pieni juttu, niin ei silloin paina. Mut varsinkin kesällä, jos sulla on toi niinku paljat noi olkapäät, niin sit siinä on kyllä aika kova jälki siitä hihnasta. Et se oikeastaan tällä on kuin ainut huono puoli. Mitään muuta huonoa en keksi sanottua. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, yksi minun rakkauslaukkuni, kaneli. Ja tää on siis kanelin boy. Boy! Kanelin boy, ja tää on tämmönen aika pieni kokoinen. Vähän pienempi kuin tää mulberryn mediumi. Tänne kyllä mahtuu paljon vähemmän. Ja koita voi kantaa näin poika olalle tai sitten pitkänä. Mä usein kyllä aina kannan sitä näin. Ja sit tässä pitäis mä tästä nyt no hyvät puolet, että on sadentipuoli. Mä rakastan tätä designia. Mun mielestä on ihana, tää on naisen, mutta tässä on silti vähän sellaista rouheutta, särmää. Mä tykkään Classic Flatbackistakin. Ja ehkä joskus, jos joku tavoite tulee saavutettua, niin sit mä hankin sen. Mut mä en ihan varma hankin, kun mä uutena. Mä todennäköisesti hankin käytettynä kyllä, jos mä joskus vielä kanelin hankin. Ja täällä on tämmönen tila, tuossa on tämmönen pieni sivutasku. Ja tää on ihan vaan näin, aina koko ajan niin kaikkiaan yrittää avata tän neppänä, mutta siis tää on oikein näin sivuja ja sit näin. Eli nää kiinni ja auki. Ja lävet. Varmasti tulen käyttämään forever niin kauan kuin mä elän. Tykkään ihan hirveesti. Ihan klassinen helppo. Ja sit mä tykkään muuten näistä, kun... Miksi tätä sanotaan? Kun tää ei oo niinku hopea eikä tää kultainen, vaan tää on tämmönen... Miksi tää sanotaan? No, en ihan niin tää sopii aika monen kanssa kivasti. Mut jos mä joskus flatbackin hankin saan, niin mä haluan sen kultaisilla detskuilla. Se on selvä. Se on ihan pakka. Musta ja kultaisilla detskuilla. Tai itse asiassa nude ja kultaisilla ketjuilla. Ei kun. Hei, siinä oli mun suosikkilaukku tällä kertaa. Joku verran laukkuja jäi vielä tonne kappiin, mutta ei niitä nyt ihan hirveesti oo. Vaiks monesti aina miettii, että onko kenkä vai laukkufriikki tai kumpikaan friikki. Mutta mulle ehkä laukut on se, mitä mä tykkään enemmän, mutta kenkiä kyllä mulla on aika paljon enemmän. Mutta aina on uusia laukkuhaaveita. Mutta mä oon ihan super kiitollinen tästä mun nykyisestä laukkukatraasta. Nää on ajattomia ja sellaisia, mihin mä todennäköisesti en tuu kyllästyy. Mulla on ehkä 1-2 laukkua semmoista, mitkä mä voisin kuvitella laittamaan eteenpäin. Mut
siis suurin osa mun hankkimista laukoista on sellaisia, mitä mä uskon, että mä käytän vielä 10 vuoden päästä. Ja tota, ei mitään. Pistäkää, jos teillä on vastaustoiveita, niin laittakaa kommenttia. Jos tykkäätte näistä videoista, niin please laittakaa peukkua. Muistakaa laittaa myös, jos pidät näistä videoista, niin YouTube-kanavani seurantaan. Hyvä! Jatketaan taas ensi viikolla ja ihanaa, ihanaa päivää kaikille. Miljoona sulla. Dressed in that dress I like, been swinging in the air tonight. Let me show you a few things.